oton ylhäällä, niin tossa saitilla, niin ampu sut tohon headshottiin. Boostaks Kalle mut? Niin. Voimme boost. Hypeellistä. Niillä on viikko keskellä vissiin. Mä sanon. Velttihuoneessa on. Joku tuo omaa pitää aina mennä. Joka tehdä puolesta sellainen, että se on tänne. Ei oo savua muuta. Mennäänkö sä aluksi pommikaan? Mennään vaan. Joku toi keltainen oli 3 kertaa nyt jää. Min diskettä. Tehtiin. Yksi on sokerilla. Niillä on avikko. Vittu muu näyttöpimeni. Missä on? Me alas, tuu alas, panna tuplavet. No otetaan hetki. Eikö se ässä? Se on siellä NPK:ssa. Yksi oli konnas pyörähtää. Ai se oli vielä, ui kyrpä se on sumpuboksi. Konnas. Kuoli. Mennäänkö B:lle? Ei vipi. On ei. Näeks mä päällä? Joo, pää vaan. Keskellään savuu. Mihin sä haluut? Ne on hyvin pöllät seetä. Nyt meni 2. No siinä lähellä! No, otteli kaikki. Siinä! Ei. Heavens. Nothing. I'm throwing a flashbang. I'm planted. Push down. Right. Oh, nice. Miksi tää antaa mitään ohjeita? Se on ärsyttää. Jos ne on meillä se aitoja alkuperäinen maailma.